naapurin pöllö. Sillä on höyhenet. Anna mennä. Pöllö. 3 varista. Ei kun. 2 varista. Ei kun. Varis ja pöllö istuu aidalla. Silivati seilaa, yksi lensi pois. Jaa, kiitos Radua. Te olette olleet loistava yleisö. Oli ilo esiintyä teille täällä tänään. Kiitos. Au. Yksi varis vaan istuu aidallaan. Silivati seilaa, sekin lensi pois. Jaa, se on mentävä nyt. Morjens. Miten täältä pääsee ulos? Us, au. Anteeksi. Yhtään varista ei istu paidallaan. Silivati seilasi. Kaikki lensi pois. Kakki tuli. Kerääpä itsesi. Ette muuten usko, että mitä minä näin tässä matkalla tänne.